Tänään ei keitetä eikä paisteta yhtään mitään. Tehdään juhannuseväksi kinkku tonnikala tortilla. Eli siinä on tortilla pohjia, kinkku suikaletta, tonnikala. Maustekurkkukuutioita, hernemaissi paprika sekoitus ja lisää paprikaa. Sitä kuutioidaan vielä lisää paprikaa tuonne joukkoon. Tuore juustoa, maustamatonta, valkosipuli, majoneesia ja kermaviiliä. Niistä tehdään tahna. Ja näistä tämä tortilla, mutta onhan täällä vielä tiko, ei kun siis tako, vihanneksia, tai ei vihanneksia, mitään nämä on. Salattia. Tehdäänpä sitten tämä tahna. Kermaviilit ensin sinne mukaan ja sitten valkosipuli majoneesia. Joo, sitten näitä hernemaissipaprikasekoitusta. Ja tästä maustekurkkukuutioita. Ja sitten vielä paprikaa. Nyt tämä sitten vaan sekoitellaan hyvin ja tahna on siinä. Tämä suola sinne täytyy hiukan lisätä. Totta kai saada maut irti. Näin. Ja nyt sekaisin. Sitten ryhdytään tortillan täyttämiseen. Eli tuore juustoa. Tätä ei nyt kauhean paksua kerrosta kannata tähän laittaa, että siitä tulee turhan tommonen rasvainen, kun se laitetaan nimittäin jääkaappiin sitten tekeytymään. Siinä olisi tuore juusto. Tästä sitten hieman tonnikalaa. Noin. Sitten vaihdan tämän kinkkusiivuja tuossa suikaleita. Ne olisi pitänyt paistaa ja kun mä nyt lupasin, että tänään ei paistaa mitään, niin ylikypsää kinkkua. Sitä sitten sinne vaan. Näin. Sitten vielä hiukan tätä ihan paprikaa noin.
hiukan oreganoa. Ja tämä majoneesi viili, kermaviili, tahna sitten viimeiseksi. Taikka ei tämä ole viimeiseksi, tähän laitetaan tietenkin salaattia sitten vielä. Salaattia sitten vielä, totta kai. Sitten tätä salaattia. Näin. Sitten meillä on tätä takokastiketta täällä. Sitä hieman tänne vielä mausteeksi salaatille. Ja takolastuja muutamia tässä, niin niitä tänne vielä mukaan, niin siinä se sitten alkaa olemankin. Sitten ei muuta kuin kääritään sillä tiukalle rullalle, rullaati. Pitää olla tiukka tämä rulla nyt sitten, että näin. Siinä ensimmäinen rulla ja se kääritään folioon ja ei kun jääkaappiin. Tietysti se voi myöskin muovikilla mun kääriä, mutta nyt käärin folioon sen ja jääkaappiin maustumaan yön yli sillä tavalla. No niin. Tässä nyt on päivän saavutus, eli kinkku tonnikala tortilla rullia ja nämä nyt sitten jääkaappiin maustumaan yön yli ja sitten maistelemaan. Siinähän on juhannukseksi evästä. Katsotaan jatkoa. Sitten katsotaan mitä tämä kinkku tonnikala tortilla nyt on, kun se on yön yli ollut tekeytymässä tuolla jääkaapissa, niin jännät paikat. Siinäpä on tortilla. Mä nyt ihan leikkaan sen vuoksi, että nähdään minkälainen tämä rakenne on. Tällaiselta näyttää tortilla. Joo. Ja sitten kaveriksi laitetaan kananmuna. Näin. Valkosipuli majoneesia.
ja roosipulja. Siinä on meillä juhannusevästä. Ei muuta kuin maistelemaan ja kaveriksi kylmä olut. Näin. Kyllä kelpaa. Kaikille oikein hyvää juhannusta. Mukavaa kun katselit. Ja palaillaan tässä sitten taas kanavalle. Moikka! Salut! Waffenbruder! Grand thank God, mon compagnon! Essen! Hunger! Hunger! Essen! Oui! Ja, moment! Moment! Bitte! Aber was ist das für ein... La cuisine militaire nouvelle. Was sagen Sie? Was? Verstehen Sie nicht? Ich bin hungrig! Ich bin hungrig! Das ist nicht genug! Das ist nicht genug für mich! Gute Schöpfchen, Gott!